Me täällä seurakunnassa tehdään monenlaista ja tänä jouluna me halutaan erityisesti muistaa henkilöitä, joilla on jotakin pettymyksiä. Yksi tämmöinen pettymys kuultiin tässä taannoin meidän kahvihuoneessa. Me kuultiin, että meidän Anneli ei ole koskaan saanut olla Lucia-neito ja kun tänään vietetään Lucian päivää, niin nyt me korjataan tämä tilanne. Ei täällä ole taida olla ketään. Onko täällä ketään? Moi! Moi Anneli! Moi. Pitääkö paikkansa, että sä et ole koskaan ollut Lucia-neito? En. Etkö sä oikeasti ole? En ole ollut, koska mä oon tumma ja aina vaaleet valmiit. No nyt sä saat Anneli olla Lucia-neito. Ihanalta näyttää. Taivaalla tähtivyö kirkkaana loistaa, viestiä jouluyön tuikkeen saattoistaa. Taivainen kirkkaus, riemuisa julistus, kynttilät syttyy, kynttilät syttyy. Hyvää Lucian päivää. Metsi